Morjesta pöytään. Vuorossa maailman paras pannari. Olkaa hyvät. Tehdäänpäs tämmönen pikavideo tässä. Tässä nyt nyt on kokki sota numero 5 videoinnin kanssa mennyt tässä sen verran aikaa, että en ole muita kerännyt tekemään. Mulla on nyt se kokki sota 5 valmiina tuossa. Se tulee viikon päästä esitykseen, niin kuin tiedätte, kokkisota vitonen. Ja sitten näyttää, mitä mä olen sanonut aikaiseksi. Mutta nyt tässä välissä niin ihan tämmöinen pikavideo, eli tehdään maailman paras pannari. Tässä on taikina nyt tässä vuossa ja tai pelti, kuinka nyt halutaan kutsuakin tätä vehjettä tässä. Ja taikinaan on käytetty 8 desilitraa vehnäjauhoja ja desilitra sokeria, 2 teelusikallista leivinjauhetta, 2 kananmunaa ja 8 desilitraa maitoa. Ja tässä on taikina nyt sitten ja se lähtee uuniin 200 astetta 30 minuuttia. Sitten nähdään mitä tästä tuli. Siinäpä nyt on pannari uunista ulos tulleena. Vielä katsotaan, mä antaa se jäähtyä ja mä leikkaan vähän sitä musta annospaloja ja katsotaan miltä se sitten oikein näyttää. Että tällainen se on kuitenkin justi uunista ulos otettuna. No siinäpä se olisi nyt sitten pannari pala. Nyt sitä vähän tuunataan sitten vielä. Eli on tässä vadelmahilloa. Sitten kun siihen vähän pistetään, niin eiköhän tänne sitten ole jo maailman paras pannari sen jälkeen. Uskoisin ainakin. Noin. Joo, en mä otan pienet maistipalat tästä ja kuten sanottu, maailman paras pannari. Siinäpä se pikavideo ja muistakaa nyt sitten se kokki 105 29.11. kello 18 alkaa äänestys. Äänestys kestää sen tutut 2 viikkoa, jonka jälkeen julistetaan voittaja. Hyvää viikonloppua kaikille. Moikka!